Ok, salut. Joo, mä teen sen reijän nyt eka siihen käyhettään luukut. Yes. Protect the bombs. Reikä tulee. Joo, mä otan liivit ja mä en laittaa luu. Cam in position. AD is active in this sector. Set device. Tulos tänne ylös. Reloading. Mutspa tatti. Veppäs. Mä oon täällä ylhäällä. Changing mags. Tulee lisää. Tulee veppäs lisää. Mä lähden vittuun tästä. Mut tos patattu. Ei, mä pääsin pakoon jo. Pääsin pakoon. Älä tuu enää. Mä pelaan aikaa pois. Ässi on downis kans! Mene termit, mene reva ässi termit ylhäällä. Mä olin siinä tota... Se masteris. Siis mä olin masteris siis siinä... Kattoluukun yläpuolella olevassa huoneessa. Nyt on kyllä paha, minkä mä otan.
use your drone to locate a bomb. Your drone has located a bomb. Ten seconds before insertion. 5 seconds before insertion. The diffuser is now secured. You found a bomb. Make your way to its location. Rudy, otan defasit. You must recover the diffuser. Mikä on tilanne tuolla ylhäällä? Onko kyllä Rone siellä? Okei, Rudi, kato kylppäri. No niin, mä oon täällä. Masteris. Ihan alhaalla vai? Okei. You have located a bomb. Oi jumalauta. Minuuttiko enää ei tiedä aika. Mä katson Rudin nopeasti droneilla mitä meininki tuolla. Hyvä. Muista Rudi, sulla on defasit. Activating gun. 15 seconds remaining. 10 seconds remaining. 5 seconds. All friendlies have been eliminated. Meni liikaa aikaa sen pulsan etsimiseen. 2 minuuttia meni siihen. Protect the bombs. Reikä tulee seinä. Joo. Reload. Activated device. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. All reinforcements nearly done.
seconds. I go. Razor wire is deployed. 5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Kirjasto oli tulos jo. Rauha. Time expires in 10 seconds. Kyllä, hyvä. Four eliminated. Mission successful. Ne on nyt alhaalla vai? Täytyy ottaa se termiitti. Täällä on molemmat. Need to use your drone to locate a bomb. Melkein hipanan kanssa, melkein kannattaisi tuolta autolle tulla, sit minä... 10 seconds to go. 5 seconds to insertion. The diffuser has been recovered. Your mission is to locate and defuse a bomb. Has been
allocated. On polttajavettä. Mä annan sähköä sille äijälle. Ampu mun drone. Mä tuun aisti. Oot sä aisti drones? Mä meen drone. Joo, mä meen drone. You have located a bomb. Spotis äijä. Ampu mun kamera. Clear. Siinä on jääkäri heti tossa oikealla. Ei oo. Oh. Okei, okay, minuut. Poraa koko ajan jostain tänne. Ampuu Mirasta. Ihan vitusti ampusit Mirasta. Mira täällä. Sain Miran! Tää oli kyllä vähän ehkä semmonen flikki. Mulla jäi siinä, kun mä prefairisin siihen Miraan kohta, niin mulla jäi vittu 3 panosta, eli pääsee ja vittu 3 panosta, niin mä sain Miraan. Mä laitan yhden. Tänne kitchen hallveihin tulossa eli trophy roomi.
Ei vittu. Tulee tänne vitu. Nyt tänne basementti. Mä oon ihan kuses täällä. Located a bomb. You know what to do. Hyvä. Lay the nest. No. A bomb has been located by Op 4. 15 seconds. Mä kuolin samaan aikaan, mut pokepallo vielä lensi kiertellä. Drone to locate a bomb. Seconds before insertion. The diffuser has been recovered. You must locate and defuse a bomb. Hyvä. You have located a bomb. Mirat rikki, molemmat mirat rikki. Mä menen ylhäältä. Live.
Ronea vaan. You located a bomb. Minkä? Joo. Ei. Valmiina. Tuli! Loistavaa jätkät! Mennään pyöri. Protect the bombs. Reikä tulee. Systeemi voiko heittää? Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Jostain spottaa mun koko ajan. Mä löysin sen. Se oli tossa ikkunalaudalla. Masterin tulee. Masterin ikkuna meni rikki. Masteris termitti. Aivan, mä aivan paskana. Joo. Mä lähin masteris pois. Menetin. Onko sulla C4-kuina? Laita kleika! Ylhäällä kleikka sitten! Hyvä!
Varokaa, täällä on äijä. Täällä main entrance ikkunassa äijä. Älkää tulko käytävän. Varo peppes tota. Varo peppes tota, voi ampua tuolta sut. Tuolta. Rauhas nyt jätkät. Et mä kuoli. Aula. Hipa nohti alaportailta. Down to 15 seconds. Time expires in 10 seconds. Plänää! Spotilla plänää! Trofis plänää! Rudi! Plänää trofi! Ammu! Vittu! Ihan vitun loistava matsi, jätkät. Vittu! Miks et sä prefairannu? Se pläväs koko ajan, et mä voin prefairata. Huhhuh! Vittu te mulla, kun tärisee kädet on vitu viineses. Huhhuh.